Mikä on yksi tärkeimpiä asioita, jonka mä koen ehkä naisena oppineeni tällä mun henkisellä matkalla tähän mennessä? Mä kiinnostuin tuossa joskus ehkä pari vuotta sitten ensimmäistä kertaa feminiini- ja maskuliinienergioista, ja mä en oikeastaan tiennyt, että mistä niissä on edes kyse sitä ennen. Yhtäkkiä vaan jengi alkoi puhua niistä. Ja sitten mä aloin lukea niistä ja yritin ymmärtää, että mitä mun nyt sitten kuuluu olla, koska koen itseni feminiiniksi, painotteisen energian omaavaksi henkilöksi. Niin mitä sitten tarkoittaa se, että mä oon mun feminiini-energiassa. Ja no siitähän löytyy sitten paljon kaikennäköistä tietoa. Jotkut sivustot sanoo, että jos sä käytät huiveja kaulassa vaikka, pukeudut naisellisesti, niin kaikki tukee sun feminiini-energiaa. Ja jotkut sanoo, että otat aikaa itsellesi, käyt kylvyssä, ostat sen bilepressun, ostat ne meikit, annat itsellesi illan sen sipsipussin ja karkkipussin ja jatskipaketin ja siideri sixpackin kanssa. Se teoria, mihin mä oikeastaan sitten vähän niin kuin lähdin mukaan, oli se, että drop into your feminine, eli vähän niin kuin, että pudottaudu sun sydänkeskukseen. Ja tämä ohjeistus perustuu siihen, että moni nainen ja feminiini energiassa oleva ihminen, ehkä tämän kulttuurinkin takia, on tosi maskuliinienergiassa itse asiassa. Eli maskuliinienergia on sitten niin kuin tekeminen ja ajatteleminen, kaikki konkreettinen, kun sitten taas feminiinienergia on intuitio ja oleminen. Feminiinienergia on passiivista ja maskuliini on aktiivista. Ja meissähän on siis kaikissa molemmat energiat. Ja me tarvitaan molempia energioita. Nyt päästään siihen, mitä mä sit koin, tai mitä olen kokenut, että on ollut tosi tärkeää, mitä mä oon oppinut. Se, että ensin mä lähdin siihen olemiseen ja niinku vahvistamaan sitä niinku omaa feminiinienergiaa. Ja tulemaan sydämeen ja luottamaan omaan kehoon, omiin tunteisiin enemmän. Ja ylipäätään huomioimaan, että mulla sellaisia on, niin kuin tunteita esimerkiksi. Ja se oli tosi hyvä alku. Sen jälkeen mä tajusin, että sekä itse että ystäviä ja muita siis ihmisiä ympärilläni, naisia enimmäkseen, on vähän niin kuin eksynyt siihen, että meidän täytyy olla sallivampia, koska siis semmoinen vastaanottaminen ja sallivuushan on feminiininen energia. Mutta se, mitä se ei tarkoita, on se, että meidän pitäisi unohtaa sit meidän maskuliininen puoli kokonaan. Ja maskuliinipuolta on esimerkiksi rajojen asettaminen. Ja maskuliinin tehtävä on suojella sydäntä. Ja kun me puhutaan meidän omista energioista, niin sun oma maskuliinienergia suojelee esimerkiksi rajoja asettamalla sun sydäntä. Ja itse ainakin harhauduin aika pahasti siinä, että kun täytyy pyrkiä olemaan sallivampi ja semmoinen pehmeämpi, niin siinähän sitten mä annoin omien rajojeni paukkua. Ja sitten mä huomasin, että mähän olin mennyt taas siihen semmoiseen cool girl energiaan, jossa mähän sallin kaiken, että ei mulla ole tarpeita, että okei, tää ei mennyt niin kuin mä olin halunnut ja toivonut, mutta mä en yritänyt kontrolloida, mikä on sitten maskuliinienergiaa, vaan mä sallin ja mä pyrin siihen, että kaikki on mulle ok, mitä tapahtuu. Ja mitä siinä tapahtuu ja tapahtui itselle, on se, että sitten mä tiputin mun standardeja. Mä olin, että okei, mä halusin parisuhteen miehen kanssa, joka on johdonmukainen, joka on semmonen, joka suojelee mun sydäntä ja joka
steps up, joka niin kuin on paikalla, on läsnä, on rohkea, on itsevarma ja aloitekykyinen ja tämmönen. Ja sitten kun mun edessä oli mies, joka ei toiminut näin, niin sen sijaan, että mä olisin asettanut rajat ja todennut, että okei, tää ei ollut se, mitä mä lähdin hakemaan. Et ymmärrän, jos et sä pysty sitä tarjoamaan, mutta että mä en pysty vastaanottaa sit tätä niin kun epäjohdonmukaisuutta ja semmoista wishy-washy meininkiä, vaan sitten mä tavallaan niin kun luulin, että mun pitää nyt sit sallia se ja että mä en saa kontrolloida sitä toista ihmistä, että se on sitten taas sitä maskuliinia energiaa. Ja itse asiassa musta tuli aika voimaton. Mä koin itteni tosi pieneksi, tosi voimattomaksi. Ja eikä ihme, koska vähän siis hylkäsin itteeni siinä. Että tosiaan sen sijaan, että mä olisin pitänyt niistä standardeista kiinni ja kommunikoinut, siis tiedostanut ensinnäkin ja sitten kommunikoinut mun tarpeet ja standardit, niin sen sijaan mä en tehnyt mitään niistä, vaan hylkäsin itteni ja vaan oli sillä, että kaikki hyvin. Ja se tie ulos sieltä on ollut nimenomaan standardien nosto ja semmoinen niin kuin itseensä luottaminen, itsevarmuus. Se, että joo, se vastaanottavainen energia siinä mielessä, että jahtaaminen on maskuliini energia. Eli tavallaan passiivisena oleminen ja energian suuntaaminen muuhun itseeni. Ja sitten tavallaan sen perusteella mä vedän puoleeni jonkunnäköisiä mahdollisuuksia. Tätä tapahtuu elämässä koko ajan. Koko ajan meillä on erilaisia mahdollisuuksia ja eri vaihtoehtoja. Ja sitten kun niitä vaihtoehtoja tulee eteen, niin se, että uskaltaa sanoa ei niille, jotka ei ole sitä, mitä mä haluan. Ja eikä myöskään sitten, että okei, no tää ei ole sitä, mitä mä haluan, mutta ehkä mä sanon tälle joo, koska mulla ei ole nyt parempaakaan tarjousta. Ja mä jään odottamaan, koska mä näen potentiaalia, että tästä saattaisi tulla se parempi versio, jos mä vaan odotan kiltisti tai teen vähän enemmän itse. Mä oon huomannut, että näin on käynyt esimerkiksi vuokrahevosten kanssa. Että mä oon saanut ensin jotain tarjouksia ja on ollut silleen, että okei, tää vaikuttaa hyvältä, mutta sitten mä oon huomannut, että okei, että ei tää oo ihan sitä, mitä mä etsin. Ja sitten, vaikka mulla ei ole ollut niin sit vaihtoehto B:tä, niin sit on todennut, että ei tää ole sitä, mitä mä etsin. Että kiitos tarjouksesta, mutta ei. Niin sitten kas kummaa onkin sit auennut uusia vaihtoehtoja. Kun mä en ole yrittänyt tehdä niistä tavallaan vääristä vaihtoehdoista sitä oikeata. Mä sanoisin, että naisilla enemmänkin on sitä ongelmaa, tai sitä haastetta niin kuin rajojen asettamisten kanssa, koska me ollaan tyypillisesti totuttu antamaan paljon ja ehkä tekemään paljon saadaksemme ja ansaitaksemme rakkautta. Me ollaan totuttu siihen, että meidän täytyy korjata ristiriitatilanteet. Meidän täytyy olla se, joka ottaa ohjat omiin käsiimme ja huolehtii, että asiat tulee tehtyäksi. Ja se, mitä mä oon oppinut, niin se salaisuus onkin se semmoinen kyllä sallivampi energia ja tavallaan semmoinen passiivisuus. Mutta samaan aikaan se, että pitää kiinni siitä, siis omista standardeista. Siitä, että sanoo ei niille vaihtoehdoille, jotka ei tunnu hyvältä. Ja nimenomaan jotka ei tunnu hyvältä. Mikä tarkoittaa sitä, että täytyy olla jonkunnäköinen yhteys itseensä, että tietää, että miltä tuntuu, kun joku asia tuntuu hyvältä ja miltä se tuntuu, kun se ei tunnu hyvältä. Koska mä oon joutunut opettelemaan tämän myös koskien rakkautta. Että miltä oikeasti rakkaus tuntuu. Tuntuuko se siltä, että siihen liittyy myös pelkoa ja menettämisen pelkoa ja semmoista emotionaalista höykytystä ja vuoristorataa? Vai tuntuuko se oikeasti turvalliselta ja tasaiselta?
sellaiselta, että se ei valu sormien välistä, jos en mä ole koko ajan niin kuin paras versio itsestäni. Että niin kuin tee enemmän, tee paremmin. Toivottavasti osasin nyt sanottaa, että mä en ole nyt vähän aikaan kuvannut videoita ja no, nyt kuvasin. Jos katsot tätä YouTubessa, niin mulla on mun ensimmäinen verkkokurssi Instagramissa. Sitten tämän mun kanavan tiedoista löytää sinne. Ja sillä kurssilla puhun muun muassa myös näistä asioista. Se on vain viikon kurssi, että se on edullinen ja semmoinen niin kuin aika lyhyt ja kevyt setti. Ja kurssin aihe on oma voima. Ja jos katsot jossain muualla, niin Instagramissa löytyy joka tapauksessa. Nimellä Rambling Sari alaviivalla Instassa, mutta YouTubessa ilman alaviivalla.